tässä suoraan. Joo, ota siitä sitten. Nyt. En uskalla vielä ottaa. Nyt meni ohi. Ei kun pääs suoraan vielä. Mä haluun lukottua. Milloin jää rengas sinne päälle? Nyt. Voinko kääntää? Joo. Heti kun pystyy. Nyt. Mennä vaan. Meneekö kuoriin? Vähän ohi koorista, tästä mentiin viimeksi. Elikkä sillä lähdetään. Joo. Otin etuvokoneeksi se niin? Joo, etuvokoneeksi. Sitten tuon ohi. Suorista vaan. Siitä linjasta vielä. Nyt jos haluat antaa tennarilla ylös, niin menee. Siinä linjasta. Joo. Mites paljon voi ottaa? Ja sille paljon. Ei voi paljon. Joo, siinä pysyy kalliolla. Täällä on nyt kalliolla ihan täysin ainoassa. Pysyy sen oman renkaan siinä. Tää on nyt ihan tapissa. Ottaako sinne paljon? On. 30 senttiä. Nyt.